Moikka. Mun nimi on tosiaan Eero, niin kuin tuossa äsken mainittiin, ja monet tosi paljon tuttuja naamoja, kiva päästä taas puhumaan teille. Ja toi terveisiä tuolta Tampereen 15:ltä Kukkolasta, sieltä tulin suoraan sitten tänne, ja on ollut ihan hullun mahtava leiri. Oli tosi siistiä nähdä, miten ne nuoret, jotka oli vähän ehkä leirin alussa vaikeana, niin loppuleiristä he siellä ylisti Jumalaa ihan täydestä sydämestä. Ja mieleen jäi, että kaikki jätkät silleen piti toisiaan niin kuin olkapäästä kiinni, sille halaili siellä ylistysbiisin tahtiin sitten. Ja oli tosi, tosi siisti nähdä, ja nuoret antoi elämänsä Jeesukselle siellä. Ja tämä on ihan mielenkiintoinen tämä lava. Mä en ole ennen tämmöisellä saarnannut, ja vaikka meidän äiti kielsi mua heittämässä tätä vitsiä, sitten kun mä menen Tampereelle tästä tämän jälkeen, niin mä voin Paavalin tavoin sanoa, että tunnen miehen, joka kävi paratiisissa. Mut hei, mulla on yksi Raamatun teksti, mistä tänään puhuttaisiin, olisi Galattalaiskirje 6:13-15. Luotan se tähän heti alkuun, niin se jää kaikille muistiin. Ja jos sulla on oma Raamattu siinä, niin pidä sitä vaan auki koko tämän saarnan ajan. Siihen viitataan tosi useasti. Eiväthän nekään, jotka ympärileikkauttavat itsensä, itse noudata lakia, vaan he tahtovat teitä ympärileikkauttamaan itsensä saadakseen kerskata teidän lihastanne. Mutta pois se minusta, että minä muusta kerskaisin kuin meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Sillä ei ympärileikkaus ole mitään, eikä ympärileikkaamattomuus, vaan uusi luomus. Eli me puhutaan tänään kunniasta ja häpeästä. Ja toi teksti viittaa siihen tosi paljon. Ja mun todistus, minkä mä aika usein kerron, niin se sopii tähän aiheeseen kuin nenäpäähän. Jotkut on saattanut kuulla sen, mutta suurin osa ehkä ei. Tarina alkaa siitä, kun nuoruudessa mä olin tosi kilpailuhenkinen mun veljen kanssa, onhan mä sitä nykyäänkin vielä. Ja me kisailtiin yleisurheilussa Juhon kanssa. Ja sitten kun siinä hetkellä, joka kisailtiin, ja siirryttiin siitä sitten penkkipunnarukseen, kun siinä ehkä pärjäs paljon paremmin, ja meidän Eno oli toi kaksinkertainen MM-hopeamitalisti, niin hän sitten alkoi meitä valmentamaan. Ja no, oltiin noin hyvässä valmennuksessa, niin kyllähän me siinä alettiin sitten lopulta menestymään, ja lopulta molemmat päädyttiin, niin kuin voitettiin useampi juniori SM-kultamitalli penkkipunnaruksessa omissa sarjoissaan toki, ja sekä sitten huipentui siihen, että me mentiin Sveitsiin MM-kisoihin, jossa sitten molemmat saatiin se MM-pronssimitalli. Ja tämä oli semmoinen asia, mistä mä olin tosi ylpeä silloin, että hei, nyt on saavutettu jotain, varsinkin tämmöisenä suorittajapersoonana. Ja mä koin, että tämä oli maailman silmissä semmoinen aihe, mistä niin kuin voisi olla ylpeä, mistä voisi saada kunniaa. Jos sä menestyt jossain harrastuksessa ja urheilulajissa, kuitenkaan tämä kunnia, niin ei tämä ollut semmoinen, mikä mulle toi sitten lopulta niin kuin onnellisuutta niihin sielun syvimpiin kipuihin ja kaipauksiin. No, hetkeksi aikaa mä lopetin tämän penkkipunnaruksen sitten, ja mä aloitin sen uudelleen sitten, kun mä menin pelastusopistoon opiskelemaan palomies ensihoitajaksi. Ja taas omalla mittapuulla niin kuin näistä miesten ammateista, niin mä koen, että palomies oli semmoinen niin kuin kunnioitettava ammatti, niin kuin, no ainakin miehekäs ammatti sitten, jos ei muuta. Ja taas koki sille, että nyt mä oon ehkä saavuttanut jotain mun elämässä. Ja kuitenkaan vaikka mä saavutin noita juttuja, niin mä en kokenut olemani onnellinen myöskään siellä pelastusopistolla. Ne ei tehnyt musta onnellista. No, tuona aikana mä treenasin lujempaa, kun mä olin treenannut silloin itse asiassa silloin ihan kilpa-aikana, koska piti saada se yksi puolalainen nostaja kiinni, kun mä olin lopettanut hetkeksi aikaa. Ja mä muistan, kun mä olin menossa salille. Olin kävelemässä ottamassa siitä asuntolaa ovesta kiinni, ja mä koen yhtäkkiä äänen, että
älä mene. Mä pysähdyn, mä mietin hetken aikaa. Mä otan asuntolaovesta kiinni ja jatkan suoraan salille. Vähän sen jälkeen mulla alkoi ranteet kipeytymään. Molemmat ranteet leikattiin useampaan kertaan. Siinä tuli pieni leikkausvirhe. Kuntoutuskaan ei mennyt niin hyvin. Ja lopuksi mun kunto oli laskenut niin matalalle, että mä en pystynyt kunnolla pitämään edes haarukkaa kädessä, kun sattui niin paljon. Elikkä mun omassa päässä mä olin sieltä kunnian keskeltä, mä olin niin kuin laskeutunut suureen häpeään. Ja mitä kunniallista siitä on, kun sä et saa vitsi maitopurkkiin itse auki, vaan sun täytyy pyytää joku muu se avaamaan. Ja mä tuona aikana mietin, että hetkinen, että mitä järkeä tässä elämässä on, jos mä joudun sen loppuelämäni näin elämään. Ja onneksi mun porukat oli silloin mua auttamassa, mua nostamassa, oli ystäviä silloin. Ja mä päädyin sitten, onneksi meidän äiti sitten ohjasi mut vielä Sakari Oravalle siitä. Löydettiin sitten se leikkausvirhe ja ne alkoi sitten kuntoutumaan vähän paremmin. Silleen, että ei nyt kaikki sattunut, mutta olisi kuitenkin silleen tosi kipeät vielä silleen, että jos teit vähän liikaa, niin oli 2 viikkoa kipeät sitten ranteet. Mä menin lopulta sitten Turkuun nuorten leirillä. Siellä sitten iltatilaisuudessa oli semmoinen rukoussetti, siinä oli kaikki ohjaajat rivissä, me saatiin kävellä heidän ohi, he rukoili meidän puolesta siinä samalla, kun me käveltiin siinä. Ja monet sitten, kun oli kävellyt sen yhden kerran, niin he meni takaisin istumaan ja saattaa alkaa siitä sitten ylistämään, mutta mä kävelin sen useampaan otteeseen, varmaan joku 7 kertaa. Et sitten lopulta siinä oli vain minä ja yksi toinen kaveri ja sitten ne huomasi ne ohjaajat, että okei, tässä on 2 tyyppiä, jotka nyt haluaa rukousta, niin rukoillaan sitten heidän puolesta sitten niin kuin ihan erikseen. Ja he kokoontui siihen rinkiin siinä mun edessä olevan tyypin eteen, he rukoili sen puolesta, mä ottelin siinä silleen, vähän niin kuin mä ajattelin tässä silleen, että ei mitään hirveätä tunnelatausta tai mitään. Mutta sitten he tuli rukoilemaan mun puolesta. He laittoi kädet mun olkapäälle ja sitten eräs tyyppi sanoi siinä, että kiitos Jeesus, että siunaat veljiä tässä hetkessä. Onko geneerisempää rukousta? Mutta mä alan itkemään, mä alan ihan huuto itkemään siinä hetkessä. Sitten mä yhtäkkiä nauran, sitten mä taas itken, sitten mä taas nauran ja Pyhä Henki kohtas mua ehkä vahviten tai yksi vahvimmista kerroista, kun Pyhä Henki on mua kohdannut tuossa hetkessä. Ja Pyhä Henki sai eheyttää mua siinä hetkessä. Tämän lisäksi toi Turun nuorisopastori sanoi mulle, että Eero, varaa sun kalenterista aikaa Jumalan kanssa kahdenkeskeiselle ajalle. Sun ei tarvitse tehdä mitään, vaan on vaan niin kuin ihan Jumalan kanssa kahdestaan. Sä voit ylistää siinä rukoilla, jos koet, mutta kuitenkin se kahdenkeskinen aika on tärkein. Ja mä tein niin, ja ehkä kuukausi sen jälkeen mä oon kävelemässä kauppaan. Mä joudun kantamaan ostoksia mun käsivarsilla, koska en mä pystynyt niitä pitämään käsillä, eli huonossa jamassa silti. Mutta mä huomaan, että mä hymyilen. Mä hymyilin, mä olin onnellinen. Eli sieltä suoritusten kunnian keskellä mä en kokenut onnellisuutta, mutta sitten kun mä olin viettänyt Jumalan kanssa aikaa, joka on kaiken onnellisuuden lähde, mä olin onnellinen. Vaikka ulkopuolisesti ranteet aivan hajalla, elämä näytti toivottomalta siinä vaiheessa. Elikkä nyt kaikkien näiden rannevaivojen keskellä Jumalan ihme, Jumalan läsnäolo oli tehnyt mut onnelliseksi. Ja ne ei ollut ne saavutukset, se ei ollut se kunnia, ei menestys. Ei ole mitään Jumalan ja hänen tuntemisensa rinnalla. Ja Paavali sanoo myös, että kaikkea minä pidän roskana minun Herrani Jeesuksen Kristuksen tuntemisen rinnalla. Filippiläis 3 jotain, en nyt muista ulkoa. Jumala oli muuttanut mun maailman päälaelleen, eli se suorittaminen ja se ei ollutkaan nyt se, mikä toi kunniaa, vaan se oli Jumala. Saavutukset, niillä ei ollut enää väliä, ja joskus saattaa sanoa, että hei Eero, että Tampereen paloasemalla vieläkin puhutaan niistä sun penkkituloksista. Ja sitten mä sanoin, että hei, kiva kun sanoit, ja
mä näen sun sydämen tuossa, mutta nämä ei ole semmoisia asioita, josta mä haluan tuoda enää kunniaa mun elämään. Nämä ei ole semmoisia, mistä mä haen sitä hyväksyntää, sitä kunniaa. Ja mä mietin tässä, kun mä olin jossain vaiheessa katuevankelioimassa, että hyvä, että Jumala ei ole parantanut mun ranteita, vaan mulla on tää muhkea todistus, mulla on arvet kädessä, häpeälliset arvet kädessä, muistuttamassa, että mun omien kipujen keskellä Jumala osoitti hänen voimansa, ja nämä arvet nyt osoittaakin Jumalan kunniaa, Jumalan ristiä. Jeesus voi muuttaa meidän häpeän hänen kunniakseen. Ja kunnia ja häpeä oli jotain, mikä oli vahvemmin esillä Jeesuksen aikana, ei ehkä meillä nykyään, mutta erityisesti roomalaisessa kulttuurissa, kuin mitä meidän kulttuurissa. Nykymaailmassa ehkä japanilainen kulttuuri, että tiedät, että jos sä tuotat häpeää itsellesi, jos sä tuotat häpeää sun perheelle, niin joku saattaa sitten tehdä harakirin sen jälkeen, koska se häpeä on niin suuri. Ja kunnia oli jotain roomalaisessa kulttuurissa, missä Jeesus eli, joka loi arvon ja perustuksen sun arvolle. Ensinnäkin riippuen siitä, olitko sä luotettava, olitko sä moraalinen persoona. Ja toiseksi, kunnioititko sä yhteisön sääntöjä. Kreikkalainen filosofi Aristoteles sanoi, että on monia asioita, jotka ihmiset tekevät tai eivät tee heidän häpeän tunteensa johdosta, jonka naapuri hänelle aiheuttaa. Kunnia ja häpeä oli vähän niin kuin talutushihna. Eli sitä talutushihnaa kiristämältä voitiin Roomassa vähentää epätoivottua toimintaa kansan keskuudessa ja kunnioittamalla jotain, että katsokaa Tomaa, katsokaa kuinka suuri evankelista hän on, niin pystyttiin muuttamaan ihmisten toimintaa, että oi minäkin haluan olla niin kuin Toma, ui, minä alan muuttamaan toimintaani hänen kaltaiseksi, tai joku keisari siellä, joku muu, tai Toma keisarina siellä, en mä tiedä. Niin tiedätte sen Kreikan tai Rooman keisari Toma, tiedätte historiasta kyllä. Eli tämä on tämä tärkeä historiallinen tausta, jota vasten Paavali kirjoittaa. Meidän pitää ymmärtää, jotta me ymmärretään, että mistä ihmeestä Paavali puhuu. Paavalin kirjeen taustana on se, että Paavalin kirje Galatian seurakunnalle käsittää harhaopettajia, jotka yritti saada kristityt noudattamaan Tooraan käskyjä, erityisesti ympärileikkausta nyt tässä. Ja Paavali on puolustanut omaa apostolin virkaansa ja näyttänyt, kuinka uskovat ovat nyt siirtyneet uuteen aikaan, jossa uskomalla Jeesuksen ristintyöhön, saamalla pyhähenki asumaan, olemalla Kristuksessa, on alkanut uusi aikakausi ja Jumala loi itselleen uuden kansan, joka ei ole orjuuden alla, joka on vapaa. Pyhän Hengen avulla me voidaan olla yhteydessä Jumalaan. Ja tämä on avoin Paavalin mukaan kaikille. Kristuksessa ei ole miestä eikä naista, ei kreikkalaista, ei juutalaista, ei vapaata, ei orjaa. Ja tämä Galattalaiskirjeen viimeinen luku, mitä me käydään läpi, käsittelee nyt tätä kirjan taustaa. Ja jakeessa nyt 13. Paavali kuvaa, kuinka harhaopettajat yritti haalia itselleen kunniaa saamalla kristityt takaisin noudattamaan ympärileikkausta ja käännytettyä heidät noudattamaan heidän opetuksiaan, eikä nyt tämän pahan Paavalin. Kuitenkin Paavali näyttää heidän joutuneen itse häpeän alaisiksi. He, jotka olivat Tooran noudattia, jotka piti ohjata muut Tooran noudattamiseen, eivät nyt itsekään noudata lakia. Ja itse asiassa he on itse joutuneet häpeän alaisiksi. Ja itse asiassa Philo kuvaa, kuinka juutalainen kirjoittaja, miten diaspora-juutalaiset yrittivät häpeän avulla saada kansan noudattamaan heidän tapojaan. Ja voisi olettaa, että nämä Paavalin vastustajat käyttivät nyt häpeää myös tämmöisenä uskonnollisena talutushihnana. Tuodaan häpeää, jotta me saadaan teidät meidän leiriin. Häpeisemällä muut näkemykset, ja tässä tapauksessa niiden levittäjän, Paavalin, he yrittivät palauttaa kristittyjä takaisin Tooran noudattamiseen.
Mutta Paavali antaakin samalla mitalla takaisin. Ei se ei nyt hyväksy tuommoista. Ja näyttää, että nyt nämä lainopettajat eivät itsekään noudata sitä lakia. He ovat itse joutuneet häpeän alaisiksi. Kunnia onkin muuttunut heidän häpeäksi. Väärän kerskauksen Jumala muuttaa häpeäksi. Eli iso pointti, Jumala muuttaa meidän häpeän, meidän ylpeyden häpeäksi viimeistään sitten viimeisellä tuomiolla, kun kaikki nostuu ja joutuu sanomaan, että Jeesus on Herra. Jakeessa 14 Paavali ei nyt halua, että kristityt palauttaa sitä heidän kunniaansa palaamalla tähän juutalaisten silmissä ympärileikkaattamalla itsensä, vaan palaamalla ympärileikkaukseen ja sitä kautta itse asiassa pois armosta, että nyt ei olekaan, hei, miten naapuri mut näkee, kysymys on, että miten Jumala sut näkee, onko sä armon piirissä vai et. Tai palaamalla kreikkalaisen kansan pariin sen jumalattamaan toimintaan. Ja minkä Paavali haluaa tämän kaiken keskellä nostaa kerskaukseksi? Ei omia saavituksiaan, ei ihmeitä, ei omaa virkaansa, johon oli hyökätty, ei Paavalin penkkipunnerustuloksia, vaan Jeesuksen ristin. Ristin, joka maailman silmissä oli hullutus. Ja sitä ei ehkä aina tajua, kun me pidetään rippiristiä kaulossa. Se meille symboloi jo valmiiksi jotain, mutta me ei aina ymmärretä, mitä se Rooman kontekstissa merkkas. Ja erityisesti Roomassa risti toimii kidutus- ja tappovälineenä, joka oli häpäisykeino. Kuolleita ihmisiä saatettiin jättää ristille tienvarsiin, ja se oli muistutus, että jos sä vastustat Roomaa, sulle käy noin. Se toi sulle häpeää, eikä vaan sulle, vaan koko sun perheelle. Hirvittävä kuolema, kasvojen menetys, häpeä. Nyt kuitenkin tuossa kontekstissa täysin absurdilla tavalla Paavali haluaa nyt nostaa kerskauksen aiheeksi tämän ristin. Älköön käykö minulle niin, älköön olko edes mahdollista, että minulla olisi muuta kerskausta kuin risti. Eikä mikä tahansa risti, vaan Jeesuksen, Kristuksen risti. Kolminaisuuden yksi persoonista sana, kaiken kunnian arvoinen, päätti tyhjentää itsensä, tulla ihmiseksi. Tuliko hän kuninkaaksi? Ei. Hän tuli kärsiväksi, häpeälliseksi palvelijaksi, joka pesi muiden jalat. Ja hän kärsi ehkä häpeällisemmän kuoleman, mitä tohon aikaan oli mahdollista. Ja kaikista vaihtoehdoista, mitä Paavali olisi voinut valita, niin hän haluaa nyt nostaa tämän ristin seurakunnan ja hänen kunnian merkiksi, toivon merkiksi. Ja Jeesus muutti maailman säännöt, maailman pelisäännöt päälaelleen. Nyt risti ei olekaan meidän häpeä, vaan meidän kunnia. Ja sitten on erittäin mielenkiintoinen pointti tuossa. Paavali sanoo, että nyt jonkin kautta me olemme myös ristiin naulitut. Ja toi teksti ei ole itse asiassa selvä, että mistä se puhuu. Alkutekstin mukaan se voisi viitata joko Jeesukseen tai ristiin. Että Jeesuksen kautta me ollaan ristiin naulittu tai ristin kautta. Kaikki suomenkieliset käännökset yhdistää tämän ristiin, mutta osa enkunkielisistä ei. Ja mielestäni toi viittaus pitäisi ymmärtää Jeesukseen eikä ristiin. Ja mielestäni tämä teksti, mitä me käsitellään, koko galattalaiskirjeen konteksti, itse asiassa Paavalin muutkin tekstistä, ohjaisi tähän tulkintaa. Ja tämä avaa todella mielenkiintoisen teologisen Pandoran lippaan, jos näin voi sanoa. Nyt katse ei olekaan enää pelkästään tuossa ristissä, vaan hänessä, joka päätti tulla taivaasta maan päälle ja lopulta siihen ristille. Hän, joka ansaitsee kaiken kunnian, hän, joka muutti häpeän merkin toivon merkiksi, joka on hän, joka on ainoan kunnian lähde.
Ja nyt hänestä onkin tullut meidän pelastuksen mekanismi, mekaniikka, minkä takia mekin ollaan ristiinnaulitut ristillä, vaikka me ei olla ikinä ristillä käytykään. Ja Paavali mainitsee Galattalais 2:19, kuinka me olemme Kristuksen kanssa ristiinnaulitut, jonka kautta en enää elä minä, vaan Kristus elää minussa oman henkensä kautta. Pelastus siis tulee Jumalan kautta, niin kuin Galattalaiskirja sanoo, ja nyt kirjaimellisesti olemalla Kristuksesta, Jumalan kautta, Jeesuksen kautta, joka on nyt työ pelastukseen tästä pahasta maailmanajasta, jonka kautta nyt minäkin olen ristiinnaulittu ja maailma ristiinnaulittu minulle. Uskovat on siis kuolleet Kristuksessa ristinkuoleman kautta maailmalle. Ja näennäisesti nämä kunniaa tuovat asiat, saavutukset, pelastusopisto, penkkipunnerisjutut, niin ne ei nyt pitäisi olla asioita, jotka on meidän ensisijaisesti kunnianlähteinä. Nämä ei pitäisi olla nyt niitä koiran talutushihnoja, jotka määrittää meidän elämää. Lähdenkö mä tähän suuntaan, mihin mä menen? Mä saan tuolta kunniaa, mä menen tänne suuntaan. Ne eivät enää ole kristityille mahdollisuus, vaan uskovat on kuollut niille. Ja niin kuin Pia sanoi, että pyhittäytymisen kuuluu tämä erottautuminen. Ja mä pohdin tosi pitkään, mä oon sen verran, että hiuksetkin lähti päästä, että miksi Paavali ei puhu kuolemasta tässä, vaan miksi se puhuu siitä, että meidät on ristiinnaulittu maailmalle, kun muualla Raamatussa puhutaan siitä kuolemasta maailmalle. Pieni tämmöinen vivahdeero. Ja sitten mä tajusin, että Paavali haluaa kantaa tätä ajatusta häpeästä. Maailma, joka ei Kristuksen kautta ole päässyt eroon tästä häpeästä, vaan nyt maailma on erossa meistä ja joutunut häpeään. Nämä asiat ei ole siis enää meidän elämässä, vaan ne pitäisi olla kauas minusta. Niillä ei enää ole väliä. Kaikki muu kunnia on joutunut häpeään. Ja nyt kun me ymmärrettiin tuo teksti oikein, me voidaan sanoa, että Jeesuksen uskollisuus käänsi maailman ylösalaisin ja teki rististä kerskauksen ja toivon merkin. Jeesuksen uskollisuus käänsi maailman ylösalaisin ja teki rististä kerskauksen ja toivon merkin. Paavali sanoo siitä, että siispä, ei ole väliä enää ympärileikkauksella eikä ympärileikkaamattomuudella, vaan se, sillä on väliä, että ollaan uusi luomus. Uusi luomus, hengen todellisuus, kaikki on nyt Kristuksessa. Ja ennen kunniaa ja häpeää tuottaneet asiat ei kuuluisi olla ne asiat, jotka meidän elämän kuskin penkillä. Ne ei kuuluisi olla edelleenkään olla sulle se talutushihna. Olisi muuten hyvä, jos olisi talutushihna, kun tässä on tämä koira. Ne ei pitäisi ohjata, miten sä toimit ja et toimi. Ja tämä on sellainen asia, että meidän pitäisi vähän tutkiskella, että onko asioita, mitkä on mulle tärkeämpiä käytännön tasolla kuin Jeesuksen Kristuksen risti. Jos isänmaallisuus on liian isossa roolissa, jos jääkiekon MM-kisojen kattominen, Suomen kannattaminen, vaikka euroviisuissa kääriä, niin jos ne tuo sulle enemmän kunniaa kuin Jeesuksen risti, niin onko sä ymmärtänyt hänen ristinsä oikein? Onko Jeesuksen risti siinä asemassa, kun hän haluaisi, Jumala haluaisi sen olevan? Jos perhe tai perheen saavutukset tuo sulle enemmän kunniaa kuin hänen risti, niin onko Jeesus päässyt muuttamaan sun ymmärrystä kunniasta päälaelle? Jos meidän saavutukset, työ, urheilu, penkkipunnerussaavutukset, ovatkin useammin asioita, jota me jaadaan meidän ystävien perheiden keskellä, henkilöiden, jotka ei ole ehkä uskossa, niin
eikä sitä, miten Jeesus on pelastanut sut, ei se, miten Raamatun luku on auttanut sua masennuksen keskellä, ei mitä ihmeitä Jumala teki aktiossa, ei miten vaikka Susanna kertoi, että Jumala on auttanut uniongelmien kanssa, niin onko silloin jollain muilla jutuilla enemmän väliä kuin Jeesuksen ristillä? Jaetaanko? Ja sitten jos me jaetaan, niin totta kai meidän pitää kertoa se fiksusti, että me ei vaikuta oudoilta. Odotetaan hyvää hetkiä, kun me kerrotaan meidän toivosta, meidän uskosta, niin kuin Paavali sanoo. Mutta annetaanko sen häpeän muiden mielipiteiden olla se, mikä ohjaa meidän elämää? Eikä risti. Ollaanko me ne, niin kuin Susanne, jotka uskalletaan kertoa rohkeasti siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän elämässä? Ja jos se, miten muut näkee sut, mun häpeä, mun kunnia on liian suuressa osassa. Jos tää häpeä siitä, että vaikka mun ranteet on niin huonossa kunnossa, en mä halua puhua siitä, tää on niin häpeällistä, en mä uskalla todistaa tästä, kun tää on niin häpeällistä, enkä tuoda kunniaa Jumalalle. Niin onko mun omat saavutukset, se kuka mä oon, liian isossa roolissa mun elämässä? Ja nyt kun Tampereella pyöriskelin, niin siellähän on Pride-liput pyörii, siellä on Pride, nyt on Pride-kuukausi meneillään. Niin ollaanko me valmiita häpeän alaisiksi, kun kulttuuri yrittää näissä seksuaali- ja Pride-kysymyksissä hiljentää ja häpäistä kristittyjä, saada meitä pois Jumalan luota, pois Jumalan sanan auktoriteetista. Jeesus on muuttanut maailman kunnian ja häpeän päälaelleen tehden rististä kerskauksen kohteen. Ja tiivistetään vielä loppuun nämä pääpointit. Onko Jeesus päässyt muuttamaan sun sydämessä päälaelleen tämän maailman kunnian? Koska ennemmin tai myöhemmin hän sen tulee tekemään. Ja toinen, onko Jeesus muuttanut sun kerskaukseksi vain hänen ristinsä? Nyt Jeesus on se kunniallinen henkilö ja hänen uskollisuus on se tavoiteltava toiminta, johon meidän tulee ohjata itseämme, johon meidän tulee ohjata ystäviä. Jeesuksen rakkaus, miten Jeesus rakasti, vaelsi, on se kunnia, johon meidän pitää pyrkiä. Niin kuin Paavali sanoo, älköön minulla olko muuta kerskausta kuin Jeesuksen Kristuksen risti. Rukoillaan tähän loppuun vielä. Jeesus, me halutaan kiittää siitä, mitä sä teit meidän kohdalla ristillä. Me halutaan, Herra, kiittää siitä, että sä olit valmis jättämään sun kaiken taivaallisen kunnian, jotta sä voisit tulla pelastamaan meidät, jotka oltiin, ei oltu sen arvoisia, me oltiin kaiken häpeän arvoisia, me oltiin kaiken häpeän alla. Ja jos me pyydetään, että sä muutat meidän sydäntä, niin kuin sä muutit Paavalin sydäntä, että me ei haluta kerskata mistään muusta, Jeesus, kuin sun rististä. Herra, täytä meitä sun pyhällä hengellä. Anna meille sitä sun rakkautta, Herra, sitä sun mieltä, että me voidaan olla kertomassa, Herra, sun kunniasta, siitä, mitä sä oot tehnyt meidän elämässä, siitä, mitä sä oot tehnyt meidän kohdalla, ja kertomassa ennen kaikkea siitä, mitä sä oot tehnyt myös heille. Mä pyydän, Jeesus, että Herra, se mitä me saadaan lukea sun sanasta, Herra, mitä me saadaan kuulla, Herra, seurakunnassa voisi olla se, joka ohjaa meidän elämää, eikä toi maailma. Me pyydetään, Herra, että se sun totuus, Herra, sun sanan todellisuus, Herra, sun läsnäolo voisi tulla niin suureksi, että meidän ei tarvitse enää miettiä, mitä muu maailma sanoo. Meidän ei tarvitse miettiä, että apua, onko tuolla jollakulla Pride-lippu, onpa hiljaa. Anna meille, Jeesus, rohkeutta kertoa siitä, kuka sä oot. Ja jos mä pyydän, että tässä hetkessä, jos on jotain asioita, mitkä on meidän sydämessä ehkä noussut liian isolle paikalle, asioita, mistä me kerskaillaan, niin Herra, mä pyydän, että sä nostat niitä tässä hetkessä.
Jeesus, me halutaan irtisanoutua, Herra, niistä kaikista kunnian fiiliksistä. Herra, me halutaan kiittää siitä, miten me ollaan, Herra, sun voimassa saatu tehdä asioita, mistä, Herra, me voidaan kokea kunniaa. Mutta Herra, me ei haluta, että ne asiat, jotka sä oot mahdollistunut, menee sun yli. Herra, vahvista sun ristiä meidän sydämissä. Vahvista, Herra, sun kunniaa meidän sydämissä. Me pyydetään, Herra, että me ei mitään muuta, Herra, katsottaisi kun sua ristiinnaulittuna, Herra. Se voisi olla se meidän elämän suunta. Amen.